fråga är: kuinka paljon yläkoululaiset juovat käyttävät energiajuomia tai vapea? Foorumissa vai ylipäätänsä? Ylipäätänsä varmaan. Liikaa. Ja, Liikaa. tyvärr så är det så att för mycket. Och just i tanke på också att det är inte okej ens att använda att man är, just om man är under 18 så är det nog oroväckande. Mitäs me voitais sille tehdä? Se on haastavaa. Koska me voidaan kertoa nuorille, miksei sitä kannata käyttää, mutta nuorilla on taipumus haluta kokeilla asioita ja on semmoista impulsiivisuutta ja kaveripainetta. Niin aina löytyy niitä, jotka kokeilee. Ja sitä on nykyään tosi helppo saada käsiinsä. Se on tosi surullista. Jag tänker att det är att vi redan liksom pratar om det och sen på något sätt att i något skede kanske ungdomen själv vill påverka och sig själv att kanske minska eller så småningom. Att det är redan att vi pratar om det och just att man gör förebyggande rusmedelsarbete så det är superviktigt. Ja. Jag tycker att det är en liksom en väg till det bättre kanske. Ja me yritetään näyttää hyvää Joo. esimerkkiä. Toi on hyvä. Joo. Toi on hyvä. Ja muistuttaa siitä, että se ei kannata. Meille voi kyllä kertoa ja meidän kanssa voi jutella. Ja sitten me voidaan yrittää auttaa, jos haluaa tosiaan päästä siitä eroon, jos sen on jo saanut tavaksi. Ja sitten ehkä semmoinen voisi antaa vinkin, että ei kannata aloittaa ollenkaan. Koska se on semmoinen asia, joka niinku, just että annat pikkusormen, niin sitten helposti menee koko käsi. Ja jos on sitten jo lähtenyt sinne tielle, niin ehkä siinä sitten olisi hyvä miettiä sitä, että saisiko semmoisia positiivisia mielikuvia siihen, niinku, siihen vaihtoehtoon, että ei käytä. Koska sehän on se, että tavallaan se ehkä jollain tavalla siistiä nuorten keskuudessa tai jotenkin ehkä pidetään, että on coolia. Om vi funderar vad kostar en tobaksask nu för tiden. Jos mietitään mitä tupakkaaski maksaa nykyään. Jotain 10. Niin jos esimerkiksi polttaa yhden askin päivässä esimerkiksi, niin se paljon se tekee hirveästi vuodessa. Ihan sikana. Mä ainakin haluan tehdä sillä rahalla jotain paljon kivempaa Precis. kuin tuhota omaa terveyttäni. Joo. Ja niin, nimenomaan kun siitä tulee se niin kuin paha haju ja semmoinen epämiellyttävä olo, ja sitä ei itse enää huomaa sitten, kun tarpeeksi polttaa. Et sitten kun sä niin kun, oot pitkän aikaa niin kun polttamatta, niin kuin itse omasta nuoruudestani muistan kyllä, olen tehnyt sitä tyhmää, niin sitten tavallaan se niin kun hajut ja kaikki, se niin kun maailma on ihan erilainen. Että onneksi nykyään ei ole sitä sellaista, ehkä aikaisemmin oli enemmän, että maailma oli paljon savuisempi kuin nykyään. Och vape, kanske så mycket av vape att vi vet egentligen inte vad vape gör åt oss. Vi vet att det finns bly till exempel i vape som inte ska komma in i vår kropp. Så vi vet egentligen inte vad det i värsta fall kan leda till att man håller på med vape. Vapessa se nikotiini koukuttaa, mutta sitten siinä on todella paljon muita myrkkyjä. Eli se ei ole ollenkaan parempi vaihtoehto sille käyttäjälle kuin tavallinen tupakka. Se on ihan totta. Ja sitten tulee niitä muita ongelmia. Että esimerkiksi täällä niin sit tulee kiusaus ehkä ottaa niitä esiin ja sitten voi tulla porttikieltoa ja muita. Ehkä nimenomaan niitä lastensuojeluilmoituksiakin voi sitten tulla, että ne ongelmat sitten helposti kasautuu. Et mieluummin sitten jättäisi kokonaan sellaiset turhat käytöt. Ja meillähän on sama käytäntö kuin koulussa. Eli jos joku koulussa huomaa näitä samoja asioita, niin hekin tekevät lastensuojeluilmoituksen. Eli sama käytäntö on kaikkialla. Seuraava kyssäri. Hyvä. Nästa fråga. Vähän positiivisempaa tunnelmaa. Men det är superviktigt att vi pratar om den här saken och ni har ställt jättebra frågor. Mikä on liian iso ikäero parisuhteelle? Det är en ganska individuell fråga tycker jag. No, mä lähtisin tuossa siitä, että mikä on niin kuin lain puitteissa. Että tavallaan, että semmoinen, niin kuin, että sitten kun on täysi-ikäinen, niin sittenhän saat vapaa seurustelemaan, kenen kanssa haluat. Håller med. Ehkä siinä menisi se raja. Niin. Sitten jos sulla on toinen täysikäinen
ja toinen ei ole, niin ehkä se vuosi siinä on niinku silleen, että no joo, kyllähän ne on melkein samanikäiset. Mutta jos sulla on toinen täysi-ikäinen ja toinen on 13, niin ei se lain mukaan ole ok. Niin, nämä on kyllä vaikeita. Sitten tietysti kun jos sä oot niinku tämän ikäinen kuin meikäläinen, niin sitten se alkaa niinku miettiä, että tavallaan ikä ei tarkoitakaan enää sitä samaa, mitä nuorena tarkoittaa. Että tavallaan mitä vanhempi sä oot, niin tavallaan se omat elämäntavat vaikuttaa siihen, että ja sitten miltä tuntuu, tunteeko itsensä nuoremmaksi, tunteeko itsensä vanhemmaksi. Että voi olla hyvinkin, että voi olla joku 20 vuotta ei olekaan mikään juttu, sitten kun sä oot niinku 40-60 tai 30-50. Et se on niinku ihan eri juttu nuorena ja sitten vanhempana. Et hyvä kysymys. Onko se mun vuoro? Oi että, ihana kysymys mulle. Nautitteko nuorten kanssa olemisesta ja auttamisesta? No siis todellakin. Se on tämän työn suola. Och jag hörde att Sonja har någon rappi kanske till det här. Oj. Okej. Skulle du vilja framföra den? Jo, för det berättar ju lite om ja. egentligen. Mistä tää laini niinku tuli? Aamulla mä ajoin tänne töihin ja sitten mulle tuli semmoinen räppi päähän. Ja mä oon jo oikein unohtanut sen. Hyvä kun sä sanoit. Mutta me tarvittaisiin meidän taustabiitti siihen. Todellakaan ei oo valmis mun talo, mun autos ei pala ees mittarivalo, mut sydämessä on tää ikuinen palo, mä rakastan tehdä mun duuni. Mahtavaa. Eihän me muuten oltais täällä töissä. Så är det. Vi älskar vårt jobb. Nu är det ju så. Ja me rakastetaan teitä. Ja. Jennifer. Joo. Se vad det kommer. Mitä teille kuuluu? Ja minkä ikäisiä ootte? Paha. Tosi paha. Joo. No, onko se semmoinen niin kuin joku kirjoittamaton laki, että naiselta ei saa kysyä? Niin. Mutta on vähän huono sääntöjen kanssa. Mutta hei, voidaanko me muuttaa tuo kysymys sillä, että minkä ikäisiä te tunnette olevanne? Eikö? Joo. Okei, olen jo vanha. No et oo. Oj. Hej, Alltså jag mår jättebra. Jag känner att jag mår bra. Jag trivs på mitt jobb, jag har en hobby som jag tycker om. Det känns att jag har det bra. Och hur många år är jag? Jag är 29, 28. Någondera. Ja. Men jag känner att jag är kanske 20. Och bra så. No, me hei. ollaan sama genre. Naisilta kuulemma ei saisi kysyä, mutta mä en oikeastaan tykännyt tollasista säännöistä. Hei, mä oon yli 50. Mutta mä tapaan sanoa, koska mä oon syntynyt. Koska ei tässä iässä enää tarvitse miettiä. Joka vuosi vaihtuu, hei, kuka jaksaa muistaa kuinka vanha. Mä oon silleen melkein aikuinen jo. Eikö se riitä? Joo, mä oon vielä alle 50, mutta kuitenkin tunnen itseni, niin kuin, joinain aamuna oikeasti kolottaa. Tää on ihan kauheeta sanoa, että se on totuus. Ja sitten niin kuin, sit mä vaan, niin kuin, että please God, give me strength. Ja sitten vaan niin kuin, taas lähdetään eteenpäin. Ja kyllä niin kuin, oikeastaan mä koen, että nuorena pitää niin kuin, nuori seura. Että sitten myöskin kun täällä on, niin sit sitä tuntee välillä itseensä. Ihan unohtaa olevansa vanha. Niin ja semmoiset asiat, mistä tykkää. Ja se niin kuin ikä on vaan numero. Niin, kyllä. Joo, se on totta. Mutta en mä haluaisi olla 15. Silloin mä olin 15 ja se oli ihan kiva silloin. Mä nyt enää haluaisi olla. Om ni vill så får ni gärna kommentera hur gamla ni är som ser på den här videon. Ja. Så skriv i kommentarsfältet. Tai kuinka vanhaksi tunnet. Ja, Niin, precis. mutta en mä osaa sanoa. Mun kroppa on varmaan 100. Kenen kysymys se muuten oli? Är det Tuovi? Se on Tuovi. Onko taas mun vuoro? Täällä on paljon hyviä kysymyksiä. Joo. Mikä on elämän tarkoitus? Se tuli sulle. Okei, kiva. Rakkaus. Yritä pärjätä täällä maailmassa yhdessä. Joo, kärlek, juu. Jag tycker att det är så att vi vet inte. Vi måste bara klara oss tillsammans allihopa.
mä näin kerran unen, missä mun kuollut vaarini tuli mulle kertomaan, mikä on elämän tarkoitus. Okei. Oikeasti mä heräsin niin kuin sängystä ja sitten mun pappa oli just kuollut vähän aika sitten. Ja sitten mä näin, että se tuli siihen mun sängyn vierestä. Mä niin kuin kysyin siltä, että nyt kun sä oot kuollut, niin kerro mikä on elämän tarkoitus. Ja se kertoi mulle. Mutta arvaa mitä kun mä heräsin. No en muistanut. Se on oikeasti totta. Tämä uni on totta. No tietysti se, että mun pappa kuoli, se on totta ja se on säädynyt siitä jo tosi pitkä aika, niin kuin 90-luvulla. Mutta niin kuin, oikeasti se oli niin kuin, olikohan se 95, joo. Jag tänker sådär att lev varje dag som din sista. På något sätt att det är kanske meningen med livet. Att Hei, mun pappa tapas sanoa, että elä ja ompele. Ehkä se on... Joo, Det var det kanske mulle. det. Mä tykkään ompelemisesta. Jotkuthan sanoo, että elämässä ei ole mikään tärkeää kuin mikä ja puutarhanhoito. Purjehdus. Eikä sekään ole niin kovin tärkeää. Niin, purjehdus on kyllä. Se on se loppujuttu, että mikä se nyt sitten onkin, Niin. purjehdus tai puutarhanhoito. Niin. Eikä sekään ole niin tärkeää. Ehkä siinä on se, että jos ei sit pystykään jostain syystä hoitamaan sitä puutarhaa, niin sitten pitää ehkä löytää uusia ilonaiheita. Niin ehkä elämän tarkoitus on elää. Se oma elämä. som vi märker så det är också en jättesån här individuell fråga. Och ni kanske skulle svara helt annorlunda på det här. Joo. Så ja. Tämähän on semmoinen filosofinen kysymys, jota varmaan filosofit on miettinyt vaikka kuinka kauan. Så är det. Hei, semmoinen viisikin on. Se elämän tarkoitus on murheen karkotus. Eikö se ole? Det rimmar typ. Nu är det Sonja. Joo. Nyt mun elämän tarkoitus on vastata teille hyvin kysymykseen. Onko teillä lapsia? Jos on, niin kuinka monta? Tämä on muuten aika vaikea kysymys, koska mulla on 2 biologista poikaa, 17 ja 21-vuotiaat. Sitten mulla on 2 ei-biologista tyttöä, ja ne on 14 ja 21. Ja sitten sen lisäksi mulla on, mä koen, että mulla on täällä semmoinen noin 100. Että mä koen, ainakin osa mä koen, että ihan kun olisi mun omia, koska mä tuun tänne ja sitten, että onko mun lapset täällä. Et kyllä joo. Se on vähän miten sen äitiyden ajattelee. Mutta mulla on ehkä vähän semmoinen laajennettu äitiys tai ajattelu. Joo. Sama täällä, että mulla on 2 lasta, 2 teiniä. Toinen on lukiossa ja toinen on yläasteella. Ja sen lisäksi mä oon ollut koululla työssä ja sitten jotkut jää mieleen vähän enemmän, että vaikka heitä ei koskaan tapaisi, niin silti muistaa aina. Se ei ole samanlaista, että he on mun lapsia, mutta jotenkin haluaa ajatella, että toivottavasti että he on jättänyt jälkensä minuun ja toivottavasti mäkin olen voinut jättää jotain, vaikka osa heistä ei ehkä muista. Jag känner igen den här känslan som ni pratar om, för att det känns emellan sådär att, för jag har en själv barn men jag hoppas att jag någon gång får vara med om det. Men på något sätt känns det emellan som man skulle ha just flera barn, som jag sa och som Tuoja sa. Eller flera ungdomar kanske mer. Men ja. Vet ni vad? Jag tror att vi har sista frågan. Yes. Eller Vi typ har näst sista sista frågan. Ja. Ja se tulee Jenniferille. Voi ei. Mikä on 24, vad är det där på finska? Kolon, vad är det? Nej, division är det. Vad är det? 60, 20 Jae, kertaa. onko se jaettuna? 24 jaettuna 60 kertaa 4 miinus 12. Jakolaskut ja kertolaskut pieni ensin. hetki, Nu ska jag vi börja laskar. räkna. Oj, jag Vänta var lite, aldrig vad bra blir på det? matematik. Men Det här är ingen skillnad om Jag säger att det blir 10. 240 on... Tämä menee miinuksen puolelle. Joo, kato, kun siinä on ensin... Mutta tiedättekö mitä? Jennifer oli oikeassa.
Miinus 10,4. 10,4. Joo. Sä sanoit 10. Yes. Aika hyvin. Ei mun aivan. Piilonero. Mä oon media. Yes. Osaan kyllä laskea ton, mutta en kovin nopeasti, kun mä Aika jännitän hyvin. tätä kuvaamista samalla. Aika hyvin. Hur är det annars, jag funderar en sån här sak. Hur är det om någon ungdom nu som ser på den här videon funderar att den skulle vilja börja någon viss hobby? Har vi något tips var man kan vända sig till och så här? Nuorisopassi. Vad är det, Tuovi? Nuorisopassi on semmonen sovellus. Nuorisopassi är alltså en app. Och i den finns det olika erbjudanden och hobbyer och kanske lite information också. Eli siellä löytyy, se on semmoinen appi, joka on ilmainen, siihen tarvii vanhempien luvan. Ja sit sieltä löytyy semmosia tarjouksia tai etuja ja siellä saattaa löytyä info, esimerkiksi jos meillä on jotain erityistä foorumissa tai silleen, ja erilaisia harrastusvihjeitä ja mahdollisuuksia. Vill du säga något ännu? Jo, och den är menad för alla från 7 till 9. Niin, eli Oskus. 7.–9. luokkalaisille. Joo. Sori lukiolaiset, tää ei nyt osunut teille, eikä 5.–6. luokkalaisille. Mutta toki, jos olette sitä mieltä, että teidän pitäisi myös saada se käyttöön, niin kertokaa näitä asioita esimerkiksi meille, niin sitten me voidaan viedä näitä teidän ajatuksia myös eteenpäin. Sitten meillä on myös Nuva. Nuvalle saa myös nuorisovaltuusto. Nuorisovaltuuston IG-tili. Sinne voi laittaa DM-viestiä. Me laitetaan sinne Joo. tekstin Joo. sinne alas sinne Yes. deski. Niin ottakaa yhteyttä niihin, ne voi nostaa näitä asioita myös esiin. Yes. Mutta tänä vuonna se on siis yläasteikäisille, ja sanoinko mä suomeksi vai ruotsiksi? Tarvitaan siis vanhempien Joo. lupa. Yes. Kiitos teille kaikista näistä tyhjentävistä kysymyksistä. Tusen tack för era frågor. Det var helt superbra frågor och det var jätteroligt att få svara på de här frågorna. Ja jos tulee nyt mieleen lisäkysymyksiä, niin voi laittaa vielä kommenttikenttään. Yes. Ja kiitos, että olette katsonut tätä videota. Oli kiva tehdä tätä. Och om ni önskar att vi ska göra en part 2 så skriv det också gärna i kommentarsfältet. Joo, me tykätään tästä. Tää on hauska. Ja. Ja lisää räppiä. Yes. Bra. Vi ses igen. Joo. Hoppas vi ses i forum. Hei, me voitaisiin ottaa heiltä lainit seuraavaan räppiin. Sekin. Joo. Det kan vi ju. Joo, että laitatte vaan niinku räpin tulemaan, niin mehän räpätään. Todellakin. Joo. Noin boomeriräppi. Yes. Bra, vi ses. Hej då! Hej då!